Siltä kuulosti jo aika. Tämä on melodika, jota on yritetty useiden vuosikymmenien ajan kieltää kansainvälisillä Geneven sopimuksilla, koska tämä soitin on kidutusta, se on rikos ihmiskuntaa vastaan. Tämä on myös se syy, se pääsyy, millä on vieroitettu useita sukupolvia musiikin parista pois. Ja nykyään he ovat aikuisia ja istuvat konserttisalissa, minun konsertissani. Joten olen kiitollinen Hohner-melodikalle. Se on lempisoittimeni.